Antti Erkki-Juntti, runkosarja nyt sitten taputeltu. 60 peliä tahkottiin ja loppusijoitus toinen. Miltä se kuulostaa? No, hyvä asetelma lähteä playoffiin. Tämä runkosarja oli Tapparasalta melkoinen vuoristorata. Ei varmaan Särkänniemestäkään semmoista vuoristorataa löydy. Se taisi kasvattaa ja sitoa joukkuetta aika hyvin. No, varmaan opittiin niitä vaikeina aikoina, että mitä ei kannata tehdä eikä kannata yrittää minkään helpon kautta tätä hommaa, että kaikki joukkueet on kumminkin niin hyviä, että lähdet lipsuun, niin sitten tulee yleensä takkiin. Mutta hyvä, että otettiin sitä opiksi. Millainen tämän illan voitokas Kalpa-peli oli? No, kyllä Kalpa aina tuo sen oman mausteensa ton pelisysteemin vuoksi. Että mun mielestä me pelattiin ihan hyvin. Maltettiin silti, ei lähdetty höntyyleen hirveästi. Että sitten mun mielestä toisessa erässä saatiin peli täysin hallintaan, että ehkä olisi ollut paikat ratkoa siinä jossain vaiheessa, mutta Kalpa pelasi hyvin, ollaan tyytyväisiä tähän. Oliko Kalpa tänään odotetunlainen? Hyvin ne pelaa aina, että ei siinä mitään, että vauhtia on hirveästi heidän hyökkäillä ja näin, ja saa olla kyllä koko ajan valmiin. Toi teidän kentällinen, sinä ja Jugi ja Dixoni, niin aika hyvin tuntuu kemiat täsmäävän, niin millaista siinä on pelata? Oikein hyviä ei, että vähän aikaa nyt saatu pelata yhdessä ja siinä aikaa vähän löytyy kuvioitakin, että ihan hyvää, toivottavasti, että jatkuu ne. Ja samalla myös, kun toi kenttä löytyi, niin sunkin henkilökohtainen tekeminen on parantunut, niin miten tän illan tekeminen? No ihan, totta kai aina voisi olla parempi, totta kai, mutta ihan ok peli. Aika hieno tunnelma oli ainakin tuossa kolmannessa erässä, niin kuinka se välittyi jäälle? No totta kai se aina kuuluu, että kiitos siitä, että se on iso apu meille. Seuraavaksi sitten puolivälierät, miten tästä kohti playoffien alku? No palautella. Kiitos, että mennään eteenpäin. Kiitoksia.